Mä oon Jenni, työskentelen kaavoituksessa maankäytön suunnittelun parissa. Olen Antti, työskentelen infran suunnittelussa ja rakentamisessa sekä osittain myös rakennusvalvonnassa ja kaavoituksessa. Olen Petri ja toimin Kangasalan kaupungin teknisellä puolella rakentamisen palveluilla kirvesmiehen. Täällä on loistavat työkaverit, urttia huumoria viljellään. Tosi tiivis ja motivoitunut työyhteisö. Meillä saa olla oma itsensä ja pystyy vaikuttamaan asioihin. Työnantaja kannustaa jatkuvasti oman osaamisen kehittämiseen. Täällä annetaan sopivasti vastuuta. Eri osastojen välillä yhteistyö toimii äärettömän hienosti. Kangasalan kaupungin tekninen keskus on hyvä ja monipuolinen työpaikka. Kun tykkää tehdä oman näköistään työtä ja pystyy vaikuttamaan omiin työtehtäviin. Meillä on ihan loistava työpaikka. Että kiva tulla joka päivä töihin. Totta kai kaikkien kannattaa hakea, joita kiinnostaa. Sitä kautta saada omalle ammattiuralleen ehkä enemmän ja enemmän uutta pontta.